No niin. Yes. Oota, mun on pakko kääntää. Meillä on pyssi. Oh. Tein tota uutta lukkoa, että saa kukaan pöllittyä tuolle. Tässä tuli vielä parempi mainos. Mut saadaan hyvä. Ajetaan ohi sitten. Joo. No niin. Katsotaan saa jälkeen. Ei se vaan. Siinä on vielä vähän työsarkaa. Se on niinku katki periaatteessa, mutta tää ei sitten. Että vaikka kui vetäsit, niin se ei vaan. Totta. Mä en vittu kauheasti vaan tästä tuon mun pyörä. Pyörä on huono. Tässä on kauhean helppo ainakaan. Mutta lukko kestää niin hyvin, että poliisikin kerkii paikalle. Kyllä. Kyllä, mut meitä on ollut koski katkenut aikoi sitten. Joo. Mistä sä näitä saa ostaa? Suomen polkuparkkeilta.